Kikka. Mä katoin, piti varmistaa, että ei ollut niinku suhukaan. Kikka. Vittu, muu ystis. Vittu, tajunnut, että niitä oli 2-4. Outo. Miten täällä on tappoja jätet? Miten tuolla on tappoja, kun toi jotenkin liikkuu niin oudosti? Tästä tulee vaan mieleen jolle se My CS-kore. Just kun heität aseen pois. Mitä? Mitä vittua? Niin. Äijä ei ottanut mitään damageja. Mä otin enemmän, kun mä olin 4 metrin päässä susta. Vittu siinä, ai vittu. Ne ei vissiin tykkää susta. Tän jätkäni, vittu sen tuli live tänään vastaan, niin se oli aivan täynnä. Ja... Ei! Ei, puku päällä. Ei sinne paseen päin. Ailaa! Ava ovi! Se tulee! Ehkä kuolee alueessa. Oh my. Droppas kaikki sen syrjingät, kun se kuolee alueelle.